Satoi lumi sinä aamuna. Niin kuin ensi lumi. Just sinä aamuna, kun se syntyi se tyttö. Sitten minä ajattelin, että no hitsi, että minä otan tuo kannoin lunta kattilalla sisällä ja sulattelin sitten litran vettä. Minä ajattelin, että tehdäänpä tästä semmoinen perin, että niin siinä on niin kuin kastevesi ja sitten se säästetään ja se tyttöstä aikana, jos se saa lapsia, niin se, silloin sitten tavallaan niin kuin sen oman lapsensa kastaa ja siinä on niin kuin vesi, missä hänetkin on kastettu ja mikä on niin kuin lumesta sulatettu. Nyt se on tuolla jemmassa se vesipullo ja 13 vuotta siellä. Pitää nyt vaan tehdä teräksi, että siihen kunnon säiliö tässä kun kerkee. Oikeastaan semmoinen oma maailma, kun yksin hortoilee tuolla jossakin kaalat puolireitteen on lunta ja siellä saa olla omissa mietteissä. On se mahtavan näköistä, kun ei ole puita eikä mitään, semmoista kumpua ja järveä. Ja sitä, kun katsoo sinne horisonttiin, niin kyllä sitä on ihminen melko mitätön. Siellä on rauha. Tämä niin kuin hakee sitä haastetta tiedostamatta, että se on aina se uteliaisuus, mikä aina on niin kuin ollut semmoinen vaiva mulle, että niin nyt pääsen niin tutkiin tätä maailmaa, kun tämä on vaan omanlaisensa, niin mitä kaikkea täältä löytyy. Että aina sitä niin kuin hakee sitä uutta ja uutta koko ajan. Kiehto on se semmoinen ennennäkemätön aina. Sä oot syntynyt jonkunlaiseksi ja sä ajattelet tietyllä lailla asioista ja kuljet tuolla ja hieret ja näet kaikenlaisia asioita, niin se niin kuin seuloontuu päässä ja tietenkin on joku linja olemassa, mitä niin kuin noudattaa, mutta kyllähän se, niin kuin se muoto ja nuitten, sehän tulee sitä jostakin tuota yläilmoista. Se on kai ollut aina se semmoinen puhtaan tyylin ihannointi ja kunnioitus. En ole koskaan mistään kruusailusta niin tykännyt. Se on niinku just tässä niinku se on se joku ajatus, että niin alkaa tekemään niinku särmikästä tai suorakaidetta tai jotain tuommoista. Sitä alkaa niin pyörittää sitä ajatusta ja se kypsyy sitten siinä takaraivossa niin omia aikojaan. Ja jonain päivänä kun innostuu, niin sitä tekee se malli ja se on niin siinä sitten. Kyllähän jos ajatellaan, että malmi kaivetaan tuosta Keminmaasta ja tehdään teräslevyksi tuossa röyttässä ja sitten me tehdään se niin kuin valmiiksi tuotteeksi tässä, niin tämähän on niin kuin viimeisen päälle lappilainen tuote. Se on ollut semmoinen pieni kipinä, mistä se on joskus lähtenyt. Ja se jalostuu ja vuosi toisensa jälkeen. No minä olen Hyrkkään Eero ja ruostumattomien terästuotteiden valmistaja ja suunnittelija myöskin siinä samalla.